Huomenta kaikille vaan ja töihin menossa tässä. Niin niille, jotka ei tiennyt, niin mä oon ulkoiluttaja vanhainkodissa tän kesän. Toisiksi viimeinen viikko alkoi nyt. Ja sitten oon tässä just työmatkalla, että pitkä matka menossa, että tuolta kotoa lähdin. Voisin näyttää mistä asti mä tulin. Eli tuolta asti. 10 pitää olla työpaikalla ja siitä sitten lähtee ulkoilutus tälle päivälle. Poikkein vaan tuossa Nesteellä vähän hakemassa evästä ja semmoista päivää tänään olisi tarkoitus touhuilla. Tässä ylitän vielä tietä ja siinähän se onkin. No, poikkean tuossa Nesteellä, niin palataan sen jälkeen. No niin. Eväät haettu ja sitten jatketaan matkaa. Eli tosiaan vähän aurinko paistaa ja tuo edellinen video loppui vähän kesken, mutta matka jatkuu ja vielä hetki, niin sitten pääsee töihin. Sen tarkemmin tässä mitään ala sepustaan, että millainen paikka se on työpaikkana, mutta kuitenkin nauttii siitä, että pääsee. Ja se tukee noita lähihoitajaopintoja sit syksyllä. Mutta juu. Tänään ei työpaikalta tosiaan video saada. Noniin, melkein perillä. Tulee mukavaa ilmaviiä ulos noita vanhempia ihmisiä. Vähän on liikennettä. Viimeinen tupakka ja ennen työpäivää ja tauolla sitten seuraava. Noniin. Kohta saa olla töissä. Siellä se työpaikka näkyykin ja paljon autoja pihassa. Syittää tien tosta kohta. Eli tämmönen paikka. Mutta mukavaa päivää teille muille, mä menen töihin. Moi moi! Eli moi taas, koti on menossa. Töistä tullut ja kävin tässä asioilla ja että semmoista. Hyvää päivää jatkoa vaan teille lukijoille ja B-blogin seuraajille. Mä menen tästä kotiin ja jatkan siellä mitä sitten teenkin. Kuullaan taas seuraavan aiheen merkeissä. Hei!